Oikein hyvää päivää. Kylläpä on semmonen rauhallinen olo tässä kuule istua kuule. Minä tässä joen kuppessa on. Vesi on vähän nousemman tuossa. Mutta ei oo kuhaa vielä. Tässä alueella se kuule alkaa. Sitten semmoset kuhapiiaset, että voi sanoa, että pois alta, kunhan se herra kuha saapuu tänne. Siinä mulla on tuo sikario. Mikaron ei oo sikari, kun kendosaini on tämä. 208 pitkä, yksiosainen vapaa. Voin sanoa, että on herkkä kaveri. Siinä on Blackstoneen tonninen kela. Niin tämä on sen verran herkkä kaveri kyllä tämä vapaa, että sillähän taisi olla hintoa sinne ottaa 400 kantturoilla tällä vapaalla, mutta on kyllä sen arvon. Sen arvoinen kaveri, että tällä on nautintokalastettu. Kyllä, huomenna sinne reissu ja mulla on tosiaan tässä nyt tällä hetkellä uusi mikki paikallaan. Tilasin tuolta tänään, itse asiassa tuli tämmönen, niin tämä on niinku nappimikrofoni ja lähinnä tätä kalastusta ajatellen, niin se on se Roden mikrofoni vähän liian iso, niin minä tätä ajan kalastuksessa käytti. Ja tässä tuuleksi nyt sen verran kanssa, niin pikku tuommoinen tuulo, niin minä vähän testitän tässä, että miten tämä toimii. Hei, nyt onko mitä helvettiä? Siellä on kalaa kiinni. Katokke. Auki. Kyllä tiellä haavet näköjään on liikenteessä. Kaatokkeen. Kaatokkeen. Immeiset. Nyt yllätti pottu. Tässä on näköjään haaki. No se piäsi irti. On tää haave mennä sinne. Eihän tuo iso lirppu on. Tuohon otti tuohon. No nyt se on tuo kamera, kun se on noin yllällä. Tämä meni nyt ihmiset pituista tämä homma. Niin mulla oli tuo kamera, kun se oli, kun minä istun tuossa, niin minä olisin asettanut semmoisessa asentoon, että se näyttää. Kun minulla oli tarkoitus vaan tuossa istua ja läriistä, niin tuohon otti tuohon. Mikä on furia? Niin, on haaki. En oo aikaisemmin vuosina näin aikaisin tästä kohdasta haakkeen sanonut, kun se yleensä tuo haaki, niin haavet, niin kun tuossa, silloin kun tuossa on tuo kovaa virtas, niin ne ei tule, mutta ne näyttää tähän suvantoalueelle, tähän just missä tämä virtas on, niin näyttävät kertyvän tuo haakikin tähän. Se pitää ruveta tässä spintuppeen nakkelemaan näköjään. Pitää ruveta spintuppeen nakkelemaan, sitä ei tiedä, vaikka se isompi kaveri, isompikin haki tänne asti tulisi tuolta järvestä. Joo. No. Se oli muuten ihmiset kaaden ensimmäinen kala sitten. Niinku tämmönen, no onhan perhon kanssa alkanut, mutta niinku haavesta ja puhutaan näistä haavesta, kuhista ja tämmöistä, niin siinä oli kaaden avauskala. Jumalauta. No, ei siinä mitään. Lopetellaan näihin kuvia ja tunnelmiin. Lähden huomenna tosiaan merikarville. Katsotaan sieltä sitten mitä videota tulee ja näin ikkästi. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.